pakkasta on. Rupeaa laittamaan tuo jurpelo-ohtaan tämä. Kyllä kovu. Mä näin nyt piehän pitää seiväskankin olla terve vuoi tuossa hatun piehässä. Tuo jurpelo tuli tuommoinen katsoja postia, tuli aika rajua. Hattua ei se ole mitenkään nykyään. Nykymaailma on semmonen, että hattua et laita piehän. Tuli vähän tuohon katsoja postia. Pitäis sitä kahtoa. Kiskon sen tänne. Kiskot vievät eteellä. Pakka eni niin nuokki pitää nuo värkit tuosta vai jää tänne. Tuonno. Tuossa tiellä. Lights please. Mut helvetti tätä se on. Tuossa ruuvilla, puuruuvilla taas. Puunaamaan tottunut henkilö. Kotella puunaamaan tottunut henkilö. Onhan. En minä en sökö, minä en sökö. Katsotaan vähän tuota katsojan postia. Porukka. Semmoista postia, jota en ole uskonut tulevan koskaan. Nyt sitä tuli, katsoja posti. Katsotaanpas nyt, mitä siinä. Mikä ihme tämä on? Tulehan puukone. Minä olen sinne siinä on tuo paska pois. Hydraulinen työntövaasi. Katsoja, näitä ihan onnitteluvideo, niin mä sain siitä lahjoituksena tuli tämä. Tämä oli kyllä onne maksu. Kiitoksia Petrille ja elähän nyt mene sinne. Tuolla virmalla kun PP Traktori. Tuommoiselta. PP Traktori. On tullut tuohon. Kiitoksia, siinä on.
Siinä on tuota. No, sitä pitää vielä testata, kun keriittää. PP Traktori tekee tämmösiä tuota, näitä suunnitteluja ja tekee näitä tuota työntövarsia. Varsinaisia. Siinä se on jo. Siinä se on. Kiitoksia. Nyt oikein osu mitään. En olisi tarvinnut mitään tuota. Sitä pitää kokeilla, kun kerki jää. Tietenkin se perä. Ei ole tämmöisestäkään ei ole mitään kokemusta itselle. Hydraulista työntövarasta. Mitenkä tämmösen pelataan oikein? Pelaaja puuhaa. No tutki. Kiitoksia. Minä en osaa oikein muuta nyt sanonut tähän. Semmoinen se on. En osaa sanoa. Pistin tuo. Pakkun tuli sitä remonttia, mutta tällä on pakkas keli ja kekkas paji. Tää nuo rojut tuolta siirtee pois, siihen jäi noita. On kylmä yö tullu ainakin. Se on ainakin varma kylmä yö. Kanki meinä sieltä, kanki kovaa. Tää porukko. Tosiaankin remonttia tuli pattuun. Kapsen lehkun, niin sitten tuota kahtoten sitten. Jälleen kerran. Mä en jää nämä risti riitunut. Kaikki jää nämä vettä. Tuohon. Pois tästä porukaa. Hiukkasen onnistaa, niin seiväskangi mä saan. Kun sanon päivää, sä sanot haujujuu. Kun sanon päivää. Tämä pitää jättää tuohon talteen. Kun sanon päivää, mä sanon haukujuu. Kun sanon päivää, sä sanot haukujuu. Rukku. Helvetti, kun se aina jotta aina
keksii aina, jotta et sinä nyt helvetä. Ei pääse kokeilemaan tuota patua, että mitenkä se vippaisi. Patun vippaisua kokeilemaan. No eikä nyt tässä on pakka, niin... Katsotaan nyt, minkälaiseksi se männöö sitten jatkossa tämä homma. Siinä on patu. Siinähän se on. Katsotaan nyt. Aika pakkana ruveta sepittämään sitä letkuja, mutta ei ole muuta mahdollisuutta. Nothing else to do nyt. Tilanne. Nothing else to do. Ei voi mitään. Panna ovet kiinni ja ovet kiinni ostolämmin ja katsotaan sitten porukalla. Tänne jää. Mukava olisi. Otahan tuota sitten pakkastakin nyt, jotta kuvan tuli ne letkut nyt äkkiä. Mennään vain tuppua. Kiitoksia vaan PP-traktorille ja sieltä tosiaankin löytyy sitten noita tekevät näitä juttuja, te kauheita juttuja. Te tekevät just näitä hydraulityöntövarsia ja muita, niin tekevät, jotta sieltä löytyy sitten. On kyllä aika kylmä yö tullut ensi yö. Ei tarvinna aurata kuitenkaan nyt tiistaina. Semmosta se on. Sinkkä isolla aatolla toivottavasti tuo aato oli tuo. Ja on lippukin avulla salosta. Jäljiltä tuon. Nostan lippusalkuun silloin. Tätsen, että se ei väskanki. Se. Se kylmä on kylmän näkö. Nälämän kyköistä. Semmosta se on. Lupaa hommin loppu illaksi. On mennä uusi päivä ja uudet metkut. Kun se pesuu. Joo.